Soudut on soudettu Virvon Varvon tuoreeksi terveeksi. Do you have any alcohol? Whisky? Maybe brandy? Virvon Varvon, eli minä olen nyt virallisesti palannut. Eli rahat on loppu. Vitsa sulle. Ja sitten palkka mulle. Virvon Varvon, hei. Anna vitsaitella mulle ja se on palkka sulle. Oh. Hengelolla riittää, että heilottelee tällaista vetsaa. Ei se riitä. Punnerusasentoa. Niin sanottu bulgarilainen virvonta. Vitsa sulle, palkka mulle. Tässä olisi niinku loru. Mutta nyt en muista muuta kuin että se alkaa veellä. Mutta tehdään sillä tavalla, että minä tuun fucking ensi vuonna uudestaan. Joo, hyvä.